Αλλά ξέρεις, εγώ έχω ξεφύγει. Ωραία. Πρίχτες να νοηθεί. Ωραία. Σε μου στέλνει, δεν θα ένα. Δεν θα ρίγω το πετώ, είμαι. No niin, tervetuloa uuden videolle. What a wonderful world. Tervetuloa uudelle videolle. Tänään meillä on täällä Andrea mukana. Kiitos. Pitkästä aikaa. Viimeksi ryypättiin ja tänään me syödään nuketteja. Eli meillä kummallakin on tässä yhteensä 50 nukettia. Ja, eli yhteensä 100. Matikan kurssilla oltu. Ja, ja sitten meillä on täällä dippejä, ketsuppia, jotain majoneesia siellä ja tällaista. Ja me otetaan kisaa, että kumpi syö enemmän nuketteja. Ja meillä on se 50, kuten mä sanoin. Tää on todella omituista. Vaan tästä lähdetään ja katsotaan, kumpi jaksaa enemmän. Mä jaksen. Pitäis musta jotenkin laskea. Joo. Otetaan sieltä joku. Otetaan näiltä. Garlic. Joo. Salt cream onion. Nice. Burger Kingistä sitten ostettu nää, että Burger King sit saa ponssaa nää takaisin meille. Siis rahat. Hyödä. Mm. Kerro Sandra, mitä kuuluu. Mm. Mm. Tosi hyvä. Aina, tossa oli eka nuketti. Mm. Sun pitää laittaa numerot tonne alas. Siis. Joo. Tässä on toinen. Pysyy jotenkin perässä. Ai ei. Kiitos kysymästä. Ole hyvä. No. Ei tunnu vielä missä. Kolmas menee. Mä oon täynnä. Älä kuset. Tossa on onnia. Joo. En kysy sinne missään vaiheessa mitään, että mihin tarvitsee. Näin monta nukia. Ei. Mitä pitää? Ihan tyylisiä. Moi. Oliko hyvä kuva? Ihanaa. Ei kysy. Mä ite kysyn niille, miksi mä tarvin näin paljon nuketteja. Mulla oli 5. Mitä? Tää on 6. Mulla on enää 4 jäljellä. Ei oo saa, mä kuselin kaupasta 5. Oli 4. Joo. Niin kusetiks mäkin? Koska mulla on täällä nää. Nice. En mä tiedä, monta mä oon syönyt. Sitten tässä pitäis pysyä laskuissakin. On 4 täällä enää. Sä oot syönyt 6. Jumalauta. Mikä se matikan kurssi juttu? No. Matikka ei oo kauhean hyvä. Onhan se matikka 8. Säällistä. Nyt lähtee 7. Aivu 8. Mm. Parempia kuin mun tekemät. Et sä tehnyt nuketteja. Mistä sä tiedät? Mä oon ainakaan tuolla. Leppukoska takuu. Hakee kalkkunoita. Eikö se just kipulasta? Sitten mä teen niistä. Okei. Okay. Hyvä homma. Niin et sullakin on työpaikka. Jep. Ai että. Mikäs muuka? Hei, mä oon syönyt ikään pusseja. No mäkin. Sinne meni. 10 takas. Eikä tunnu vielä missä. Ai että. Ei tarvitse syödä tämän jälkeen seuraavaan vuoteen nukettaa. Tää on 12.
että joku A-lapset saa jotain 12 just syötyä niin tunnissa. Ja me ollaan vedetty nää 10 minuutissa. Mä oon syönyt 13. Mhm. Nyt 14. Joo, mä oon tämmöstä ihan. En oo varmaan mitään selvä koko ajan kummalle jommalle, kun mä oon ruokaa suussa sellee. Joo. Mä laitan tekstitykset tohon alkuun. Mä tullut, että me saimme sinne editointipöydälle mitään selvä. Laitan vaan hirveen. Mä laitan vaan sinne. Kyllä ne puhuu. Kai se äänikin tuossa kuuluu tonne asti. No toi mikki on sen verran hyvä, että mä niinku... Mitäs? Ai. Mikäs on sun aikaisempi määrä, mitä sä oot syönyt ikinä? Ei tässä nukettaa. Varmaan 5. Mä varmaan joku 8. Nyt toi on 17. No niin, nyt hakee tippuu. Nyt voi rupea sanoa, että... Vedekki. Tulee joku semmonen, että rupee maistuu tää niinku paskalla. Ei mun niinku vatsa vielä tää niinku. Mä ajattelin vaihtaa tippiä. Oliko tää vitun lani on niin hyvä? Vai? Jos mä otan nyt ton valka. Se oli varmaan paras niistä. Joku luulee, että se kusettaa. Jumalista. Tää on mun 20. On vähän jäljessä. No vähän. Siinä oli toinen pussi, vielä 3 jäljellä. Eli 30. Siis. Nyt joku Jesse Pyynnönen tulee tekee videoin, jossa siellä on joku 200 nukettia yhdellä kerralla sellainen. No niin, yksi näin. Yhdellä sellainen suupala. Mikä on ne YouTube-videot, missä vittu kuuluu vaan se pelkkä niitä ääni? ASMR. Mä joka ilta nukahdan niitä. On. No mä sen pysyn laskus. Juu 20 kerran. Hetkonen. 5. 22. Pakku. No, ne tuntuu. Jos pikkuisen alupäin lopettelemaan. Älä vittu. Onko täys? Vatsa. Mä voin rupea täyttämään katana. Ja sä fleksasit mulle, kuinka sä syöt 500 kertaa enemmän kuin minä. Mm. Sä oot paastunut satana 7 tuntia, mä oon syönyt 2 tuntia sitten. No, mä syön aamupala. Nyt sus 10 aikoihin. Kello on nyt... Varttiin paljon. 5 kohta. Mä syön töissä 1. Hei, 25. Tää on 23. Vai onko se? Sanotaan, että sä ämpäri tää jo. Kai nyt vielä. Onks täs käydä niin, että tulee oksennus? Häh? Tuleeko oksennus? Ei, kun mä rupesin miettimään, että voiko tässä käydä, niin kai sillä voi. Olis liian täytä vetää. Se on tosiaan takia tänne. Mä kyllä en tiedä kuinka paljon tää pitää saada nää nesteitä. Mulla on päällä tuolla. Ja mun kanssa mun mielestä ei. Kenä sä heitit sinne? Se putos. Mitä? Jotain tuolta harveli. Mitä sä tiputtis? Heitä vittu nuketteja lattiaan. Se on se pussi saate. Johan 30 pystyy hyvä. Mä oon syönyt sää niinku yhden päässä. Mä oon 5 vielä. Kyllä sä nyt pysyt enemmän. Jatka vetää väliin niinku 10 eri pizzaa. Ja... Apu paas. Aina silloin kun sulla annoit tankkauspäivät, niin ei oo jotain. Nyt on varmaan 6 eri purilaista ja
6 eri hampurilaista ja sama asia, mutta vedät 6 eri pizzaa sen päälle. Nää maistuu paska. Oi jaa, näin mua muuten 30. Hä? 30. En tässä ollu mihinkään kiire vai? Haluatko nuke? Ai. Mitä? Ei kiire. Eikö vaihtako? No. Tulee vähän hajottaa tää. No oikeesti semmonen, niin tässä rupee semmonen pikku väsymys tulemaan. Sitten pikku pikku ruokakoulu, tää on niin vitun rasvasta. Äsin on enää kuin 20 jäljellä. Mitä häntä? Hyvin vittu. 36. nuketti. Andrea luovutti jo. Sille riitti 30. Tulee joku hakee nää loput nuketit pois. Mä ajattelin, että mun nää pöydällä nää 4. Vedätkö nää loppuun vai luovutaks mä? No mutta kysyin sulta vasta. Mä ajattelin, että se on retorinen kysymys. Mä kysyin sulta. Syö. Mä pitää syödä nää. Joo, siellä on puhelin. Se oli hännesessä. Yksi pussi jäi syömään. No vittu, mitä nää on sitten? Mä kummiten. Joo. Tosiaan, eli mä söin 40 nukettia ja tää poikkarna tässä vieressä. Kiitos. Söi 30, mitä? Mä söin 40, joo. 40 ja sä söit 30, eli me syötiin 100 nuketista yhteensä 70 ja minä voitin. Ja tässähän oli sitten rangaistus. Eikö sitä tiennyt? Se on tota, että kerma vaahtoo lautaselle ja naamu. Ei sulla paperilautasi. Nimenomaan. Nimenomaan. Joo. Parani tähän lähti jäädetään. Kermaahto. Ole hyvä, Andrea. Siinä on sun eväs. Mikäänpä saan tää sun naamalle. Oot sä valmis? Voi jumma. 1, 2, 3. Kiitos! Kiitos. Siinä oli ihan rangaistus. Kiitos, että katsoitte videon ja nähdään edes videossa. To change your